No niin, elikkä Mitotu Gamer täällä taas. Ja en ois näköjään tarvinnut, mulla oli oma. Ui vitsi. Mitäs tää tekee? Takas tänne. Mä ei rikkoo mitään. Mä en hientynyt edes. Hei! Sinne meni. Dum, dum. Eli eka minuutti on nyt mennyt tässä. Täällä ei ole mitään. Hyvin musta. Eli katsotaan. Stitchen Manor vedetty. Skeitto Victory vedetty. En mä Frozen tunnu. Tämä. Noniin, eli mä skippasin sen kohan, kun mä kirpesin niitä tikapuita alas. Ja nyt mennään tätä jännää tunnelia pitkin taas. Ihan on hauska. Noin. Hyvin vitsikästä. Ai tää olikin tollain. Tää on hauska paikka. Eikä hauska paikka, missä mä oon käynyt. Kauhea ääni. Mä noin nää laittaa. Mutta ei se haittaa. Tää on varmasti ainakin pelkkää parkouria. Siis sitä äänestä mä en pidä. Kultakirves. Oh, timantti. Sain tällaisia hienoja aarteita. Jos täällä näkis jopa. Siis tosissaan mä en näe oikeastaan mitään. Voisit tänne. Häh? Mä kuule teen tän videon loppuun. Mun pitää kuule tehdä tämä video loppuun. Eihän tämä video nyt näin. Vaikka kello pirisi. Ai siis ihan tuli oikeastaan olla tuolla. Mikä tahansa kello. Palohälytin ei sit oo kello ihan vaan tiedoksi. Eli minnes mun pitää nyt mennä? Ja mä en
näe edelleenkään mitään. Mä laitan tätä kammaa. Noin, nyt teis näkee täällä jotain. 50 en nähnyt ihan oikeasti mitään. Tässä varmaan katsojat varmaan näki, mut minä en. Siis täältähän saa kaikkea kamaa. Oho. Täällä on niinku tällaisia armoreita. Hienoa. Nyt mulla on rautamiekkoja. Ja mä leikistön nyt täällä Little Big Planet -tyyppi. Mulla on nyt kädessä täällä. Kälylaite. Au. Ei mikään maailman parhaasta suunniteltu rata. Mitä sä teet? Teet niin. Laittaa oikein sokkelo. Ai jaa, mä luulin, että tää olisi ihan oikein sokkelo. Mutta on jokin pelkkä täällä. Ei, mä en kuole. Mä pysäytän tän videon, kunnes nää on mennyt pois nää paikat. No niin, eli vihdoin. No niinku kaikki nää paikat mua vastaan. Mä en kuole tähän. Vardi. Mä en oo tullut kuolemaan, ei dilling. Hienoa. Ei. No, nyt on parempi. Itse asiassa mä en nyt yhtään enää tiedä, minne mun pitäisi mennä. Tästä pääsee näköjään nyt vähän eteenpäin. Nyt on paremmat housut. Haluan itse asiassa käydä kattoo näitä placeita. Olisiko täällä enempää kamaa? Kultahakkuu ja timantti ja potioni. Voima. Hyvää kamaa. Näin mä laitan tonne. Mä en oo tullut kuolemaan. Ai niin, mulla oli checkpoint tossa. En mä nyt sellaista muista. No niin, voisinko kuolla? Minähän ylitän tämän kohdan. Ohitan. Uusi rautamiekka. Uutta. Joku rauta. Mitä? Eihän toi tehnyt mitään. Jotenkin. Laittele mun pisteet tonne. Saadaan. Sain jousenkin. Haluan senkin tehdä. Parantamisenkin. Ja nuolia.
On tää muuten timanttimiekka. Tää on parempi miekka. Tää on toinen miekka. Tosin täällä on vaan vielä huonompia kamoja, että mä otan vaan nää. Täällä ei ollut timanttimiekka. Se oli varmaan. 10 minsaa kuva. Kerropa tuohon. Missä tästä voi alkaa hyppimään tuolta? Itse asiassa laitan jaha. Harmi kun tässä ei oo sitä kautta viiva kiillä komentoa. Mikä se on? Voi tappaa itsensä halutessaan takas sinne checkpointilleen. Vau. Mä vaan juoksin tosta. Jos mä täältä tipun, niin mä varmaan toivottavasti kuolen. Jop. 11 minsaa nyt pitää äkkiä vetää. Mitä tää tekee? Antaa kaivosväynyn. Tää näyttää ihan hiekkakivestä ehdolta. Musiikkilevy 11. Siis just se musiikkilevy, mitä mä vihaan. Joo, mulla ei oo aikaa ilotulituksille. Salaisuuksia. Onko täällä salaisuuksia? Täällä on salaisuuksia. Eiku ei olekaan. Kuinka monta rataa tässä on? – 12 minuuttia. Aikaa menee kerrassaan nopeasti. Eli tää ei jumi. Eli mä työnnän tän kaivosvaunun tohon ja lähden näköjään, että se oli